seurahistorian mestaruutta, mutta nyt mennään. Suomi vastaan Tsekki ja tästä saadaan peli käyntiin. Besta voittaa aloituksen, Motecic hakee pallon. Sikkinen, Cermak perässään, Sikkinen kampeaa itsensä esiin ja löytää Niemelä, vähän pallo elää, Niemelä pystyy pelaamaan Sikkiselle, sitten pienestä kulmasta Riku Hakanen vie Suomen 1-0 johtoon, 4.37 on pelattu, Sikkisen syöttö. Pienestä kulmasta menee tuo laukaus sisään ja on se tarkka laukauskin. Eetu Sikkinen näkee Hakasen ja siihen ei iso tila, Suomella kuitenkin vähän vaihto kesken, joten sieltä ei toisesta laidasta välittömästi tukea löytynyt. Siinä oli pieni ohimenevä sekunti, jossa Suomella olisi ollut aika hyvä ylivoimahyökkäyksen mahdollisuus. Nyt tulee mahdollisuus Eemeli Salinille, joka juhlaottelussa rusikoi pallon maalin edustalta sisään. Niko Salo toimittaa ja aivan loistavasti pelaa Salin. Saa siellä kahteenkin kertaan yrittää ja toinen sijoitus rystyllä varmasti ohi Tomas Jurtson tässä. Tsekkejähän on nähty Suomen pääsarjassa jonkin verran ja tietysti viimeisten vuosien aikana heitä on paljon, vaikka ei ole sitten välttämättä sopimukseen asti tullut, niin eräviikingeissä nyt Hyvärinen ja onpa kaunis passi Joonan Rantala. Pääsee iskemään 3-0 Suomelle. Luukas Hyvärinen syöttää, Joonan Rantala viimeistelee ja maalia Nokia KRP riveissä ja tässä nähdään Luukas Hyvärisen syöttö. Ahola tuon hyökkäyksen käynnistää ja siinä tuttu ketju jälleen pahan teossa ja Jurtso yrittämään, ei Stranski eikä sitten Jurtso, joka on vielä siellä viimeisenä lukkona. Juunason riistää pallon, Hakola on sitten jälleen jo puolustuksessa hyvin mukana ja nyt Suomi kääntää näppärästi. Juunason, Rantala ohjaa 4-0, onpa kaunis maali Suomelta Joonan Rantalalle. Toinen maali tähän iltaan, Niko Juunason syöttäjänä. Jälleen Joonan Rantalan kentälliseltä. Hieno pelikääntö ja siellä Rantala laittaa itsensä korkea polvia asentoon ja usein hän näitä tuollaisia pikku neppisyöttöjä ohjaa juuri tuollaista asennosta. Tekee itse Sanski elää hakemaan vielä omaa ratkaisua. Delong Bursi kääntää, Stranski vielä hakee erittäin hyvin ja sinne menee sitten 1-4 kavennusmaali. Tuo oli äärimmäisen taidokas syöttö. Todella hieno tuollainen puoli hidastettu tästä. Ja sitten Zubek pienen pompun kautta ja pallo ilmasta yläkulmaan. Mutta Stranskilta erinomainen syöttö. Onhan siinä väylä Aholaa vastaan ja Langer voittaa tämän kamppailun. Zubek, tsekkimaalin tekijä, yrittää puikkelehtiä keskustaan, ei onnistu ja sitten lähtee Luukas Hyvärisen nosto ja se nosto on määrämittainen. Suomi 5-1, se voittaa tämän ottelun. Ovatko lukemat sitten 5-1 tai jotain muuta? Siinä Hyvärinen rauhallisesti pallo haltuun, pienet asettelut ja on sitten kyllä millin tarkka laukaus vastaan Markus Laakso. Langer yrittää rystykämmentä, mutta Laakso tekee tämän tyhjäksi. Eemeli Salinilta ja Joonan Rantalalta onnittelut. Kotikaupungissaan Tampereella Niko Salo vauhtiin. Salo vispaa komeasti pallon aivan maalin kattoon. Siellä ei mahda mitään. Tästä vielä Niko Salo. Kämmen sitten rysty ja sitten on Jurtso jo melkein toisella. Niko Salo ja Tsekiltä Jan Tjoufali seuraavaksi vuoro. Tjoufali nostaa rystyllä, mutta tämä jää lopulta melko vaisuksi. Ja näin Luukas Hyvärinen sitten Suomen toisena laukojana. Hyvärinen lähtee sitten vähän kovemmalla vauhdilla, mutta
Paras puhti tästäkin rankkarista. Tsekin kolmas laukoja. Ei vielä yhtään onnistumista Tsekille tässä rangaistuslaukauskilpailussa. Tuleeko tästä sellainen? Lähelle vie Ripari ja vie niin lähelle, että sieltä oikein enää tilataidon löytyä. Markus Laakso torjuu. Hän on ollut tänään vakuuttava. Ehdottomasti yksi Suomen hahmoista. Yksi takaisku ja sen lisäksi vielä 3 rangaistuslaukausta kiinni, joten Markus Laaksolta kyllä